sulle kotiviinin mansikoista vain. Kirsikoista, omenoista, rakkaus rinnassain. Ja sitten tulee joku komppi, jota en osaa. Hän kutsui minut luokseen käymään yllättäin. Oli arki-ilta syksyinen ja satoi vain. Häntä tuskin tunsin, mutta lähdin kuitenkin. Perkele, en saanut puhutuksi. Ovi summeri, mut avasit kuitenkin. Kutsukaa meikä Troubadour-keikalle. Hän saapui keskiyöllä, näin viikatteenkin vyöllä. Tuo nuori nainen ikuisuuden harso silmillään. Hän kertoi kylmin huulin ja kaukaa äänen kuulin. On sieltä mistä takaisin ei tulla elämään. Mitä vittua?